hoidoista koko perheelle, ihanat ekologiset hiusten hoidot, kasvivärjäykset sekä päähieronnat. Töissämme me käytetään vain biohajoavia raaka-aineita ja myymälän puolelta löydät luonnonkosmetiikkaa hiuksille ja iholle. Kesäjumpat pyörii ihan normisti koko kesän. Lisätietoja löydät meidän somekanavista. Langi kahvilansa tuoksuu uunituore pulla ja vasta keitetty kahvi. Meillä tarjoillaan itse tehtyjä herkkuleivonnaisia ja maittavia lounasruokia. Kahvihetken täydentää pistäytyminen puodissa, jonka tuotevalikoimasta löytyy ranskalaista kosmetiikkaa, talon omia kahvisekoituksia sekä raaka-aiheisia viemisiä ja tuomisia. Hotelliyön voit viettää Sofioneidon merikapteeni Jännen tai Johanna Rooman kamarissa. Tervetuloa Vanhan Raanin sydämeen kaupungin matkailuneuvontaan osoitteeseen Raanikatu 10. Meillä on paljon erilaisia esitteitä kaupungin nähtävyyksistä, aktiviteeteista ja käyntikohteista. Suosituimmat kartat ovat pyöräily ja opaskartta. Esitevalikoima on laaja, Raahen saaristoesite 3 eri kielellä sekä Vanhan Raahen vierailijan ja retkeilysaaristoesitteet suomeksi ja englanniksi. Vanhan Raahen esite kielivalikoimalla ruotsi, saksa ja englanti on kestosuosikki, samoin museoesite suomeksi ja englanniksi. Alueen majoituspalvelutarjoajat ovat myös esillä esitteineen saman aktiviteetteja tarjoavat yrittäjät niin liikunnan, kulttuurin kuin risteilyönkin saralta. Tervetuloa Raahen matkailuoppaiden kesäkierroksille. Vanha Raahe-kierroksille, kummituksia ja kummajaisia kierrokselle, aarteen etsintää lapsille tarinoiden kerran, tutustumaan raahelaisiin vanhoihin pihapiireihin. Sekä vanhan kaupungin väkeä. Esimerkiksi Aleksanteri ensimmäinen. Tervetuloa! Willkommen! Willkommen! Benvenuto! Welcome! Tämä on Pasio. Perheemme pyörittää Raahen ydinkeskustassa meren lähellä hotellia ja ravintolaa. Meille voi hyvillä mielin tulla majoittumaan ja nauttimaan herkkuista. Meillä on tilaa ja väliä. Yli 100 hotellimonettamme sijoittuvat 3 eri korttia. Raahessa voi väljästi tutustua kaupungin retkeilykohteisiin, saaristoon, upeaan vanhaan kaupunkiin. Elämäsi hetki, hotelli Raahe. Pajalla tuotetaan monenlaisia eri käsityötuotteita, muun muassa pronssivalut, lasityöt, himmelit ja sen lisäksi myös näitä raahekoiria. Pajalla on himmelinäyttely. Himmelinäyttelyssä on noin 150 erilaista himmeliä ja myös on himmelituotepaketti, että pääset itse niitä tekemään. Pajalle voit tuoda myös oman pienen ryhmäsi, pajaa tuokio hetkeen, tehdä jotain hauskaa tai vaikkapa tutustua pronssivalun työnäytökseen pronssivalun palaamisen perusteisiin. Kotiseututalolla voit viettää erilaisia juhlia ja kokouksia ja piha-alue soveltuu hyvin esimerkiksi erilaisten pihatapahtumien viettoon. Piha-alueelta löytyy sauna, kota ja laa. Saloisten arkkukarissa vanhalla osuuskaupalla sijaitsee Saloisten tietokoneen museo. Museo toimii perinnerakentamisen varaosapankin arkkukarin sivumyymälän yhteydessä. Naapurissa on myös Saloisten kotiseutumuseo. Museon vetonaulana on DataSaab D22 suurtietokone vuodelta 1971. Tervehdys täältä Pohjois-Pohjanmaan historiallisesta ytimestä Saloisten kirkonkylältä, vanhalta Salonkylältä. Toiminimi Saloisten Pirtti pitää perinnerakentamisen varaosapankkia, tietokoneen museota, kesäkahvilaa sekä julkaisee kotiseutulehtiä nimeltä Saloisten Pirtti. Me ollaan erikoistettu suplautailuun. Toimitaan tässä Raahessa ja lähialueilla. Järjestetään supkursseja, supretkiä, supjoogaa, vuokrataan lautoja sekä toimitaan alan jälleen niillä. Meidän kurssilla opit taidot, turvallisuuden ja tekniikan. Tuu mukka, nähdään vesille. Meiltä löytyy laaja valikoima aidosta nahasta valmistettuja laukkuja. Esimerkiksi
Tässä on taskulaukku, joka inspiraatio on tullut Raahen saaristosta. Laukkuja löytyy laaja valikoima monen eri käyttötarkoitukseen ja värivalikoimaakin löytyy. Myös miehille on omia malleja. Lisäksi valikoimassa on vaatteita ja asusteita. Raahesta meidät löytää täältä Pekkatorilta, Langin kartanon sinisestä päärakennuksesta ja sisään pääsee tuosta Raahenkadun puolelta.